Moi kaikille, täällä on Reino Holopainen ja luvassa on nytten putkirullaushetki jaloille. Eli rullataan pohkeita, reisiä ja pakaroita. Ja ihan ekana otetaan semmoinen pieni lämmittely ennen kuin mennään tuohon rullailuun. Ei mitään rajua, voimakasta, vaan ihan pientä niin kuin herättelyä vähän verenkiertoa aikaan ennen kuin ruvetaan sitten rullaamaan. Ja lähdetään liikkeelle tämmöisellä pienellä polven nostolla näin. Ei ole niin väliä, missä sulla kädet on. Pieni polvennosto. Noin, sitten nostetaan tuonne sivulle. Ja kevyesti, ei tarvi olla mikään maksiminosto. Toinen puoli. Noin, sitten polvet yhteen, kädet polville ja lähdetään tällä tavalla pyörittämään polvia. Eli tässä tulee pieni tämmönen kyykkyliike. Tuonne eteen mennessä jalat joustaa ja taakse tullessa suoristuu. Toinen suunta. Noin, vähän ravistelua. Sitten lähdetään nappaamaan tuolta nilkasta kiinni, haetaan parin sekuntin venytys etureiteen ja vuorotellen kumpikin puoli. Ja pikkusen takareisi aktivoituu aina tuossa, kun nostetaan jalka koukkuun. Noin, sitten napataan polvesta kiinni näin ja pieni veto tuonne rintaa kohti. Hyvä. Sitten mennään tänne alas. Eli sulla on hyvä olla jonkunlainen tämmönen jumppa-alusta tämän rullan lisäksi. Istutaan jalat suorana. Lähdetään ojentamaan nilkkoja suoraksi ja sitten tänne taakse näin. Ja sitten pyöritellään tältä sivuilta näin. Toinen suunta. Noin, sitten tuot jalat koukkuun. Lähdetään kiertämään tälle puolelta toiselle. Eli lantio saa kääntyä. Pidä kädet tuolla lattiassa. Ei tarvii mennä ihan maahan asti, pientä kiertoa vaan. Noin, sitten tuo jalat suoraksi. Heilutellaan ihan semmoista reilua heiluttelua ja vähän tälleen ravistellaan jalkoja. Nyt pyritään saamaan mahdollisimman rennoksi ne jalat. Vielä heiluttelee vähän ja ravistelua näin.
Sitten voi olla tämmöistä nopeampaa heiluttelua näin. Ja sitten vähän käsillä vielä heilutellaan tällä tavalla. Pidä ihan rentona jalat. Tuolta voit vähän takareisiä. Pohkeita heilutella vähän näin. Vähän ravistelet, pidät ne ihan rentona, että ne hölskyy vähän ne lihakset siinä. Noi, ja nyt lähdetään sitten rullaamaan. Sulla voi olla erilainen rulla kuin mulla, sillä ei ole niin väliä, kunhan sulla nyt on joku rulla. Mutta aloittelijapisteessä on hyvä ehkä olla vähän semmoinen pehmeämpi ja joustavampi rulla. Et jos ei ole tehnyt ikinä rullausta, niin se saattaa tuntua aika pahalta aluksi. Niin on hyvä olla vähän pehmeämpi, mutta sitten kun lihakset alkaa tottua, niin voi sitten vähän voimakkaammallakin rullalla tehdä. Et mulla on tässä aika jämäkkä rulla tämä. Ja tässä on pieniä tämmöisiä nyppyjä, minkä idea on, että päästään paremmin vielä pureutumaan sinne lihaksiin. Ja tässä on tarkoitus tehdä vähän niinku tämmöistä itsehierontaa. Ei saa tuntua kipua, saa tuntua vähän epämukavalta, mutta ei saa kipua tuntua. Eli hae koko ajan, koko nyt treenin ajan semmoinen voimakkuus, että tunnet, että sillä lihaksissa tulee vähän painetta sinne lihaksiin, vähän niin kuin hierottaisi tosiaan, mutta ei saa tuntua kivulialta, että joudut irvistelemään, vaan sille, että pystyt ihan mukavasti tekemään, hengittämään samalla. Eli semmoinen aika rento, aika kevyt rullaus nyt tässä treenissä. Semmoinen rento rullaus. Ja tärkeä muistisääntö on, että rullataan aina sydäntä kohti. Eli nyt lähdetään rullaamaan ensi pohkeita. Minä näytän nyt ensi muutaman rullauksen. Niin aloitetaan siitä, että rulla on tuolla nilkoissa. Ja sitten tällä tavalla rullataan tuonne lähelle polvitaivetta. Ja sitten kevennetään käsillä kannattelemalla tänne taakse. Sulla voi olla vaikka tämmönen tämä aloitusasento. Sitten se rullausvaihe voimakkaampi. Ja kevennys takaisin. Ja pointti on se, että ei häiritä verenkiertoa ja laskimoläppien toimintaa. Että ei aiheuteta mitään vahinkoa sillä lihaksissa. Ja saadaan kaikki nesteet virtaamaan oikeaan suuntaan ja näin. Niin aina rullaus sydäntä kohti ja takaisin päin kevennetysti sitten. Ja nyt lähdetään rullaamaan tällä tavalla pohkeita ihan rauhallisesti. Tehdään 20 rullausta rauhassa ja sitten siirrytään takareisiin sitten. Mutta voit lähteä kotona tekemään mukana. Eli rauhallisia rullauksia. 20 kappaletta. Ja siellä saattaa tuntua just semmoisia kipukohtia. Se ei ole tunnu samalta se lihas koko matkalta. Siellä on semmoisia kipeämpiä kohtia. Meet ihan varovasti ja rauhallisesti siinä. Noin, siinä tuli mulla 20, jos laski oikein. Ja nyt, jos teet yksin itsenäisesti, niin näissähän pitää kuunnella kroppaa ja tehdä silleen, voi eri lihaksille tehdä eri verran erilaisia määriä, erilaisilla voimakkuuksilla ja silleen. Mutta nyt kun tehdään tälle ohjatusti, niin tehdään aina tietty määrä tässä. Nyt edetään takareisiin. Ja nyt nämä takareidet on vähän voimakkaampi, isompi lihas, niin tämä ei välttämättä tunnu paljon, että rullataan tälleen kahdella jalalla, niin tässä voidaan tehdä silleen, että laitetaan jalat näin päällekkäin, saadaan vähän voimakkaampi rullaus. Ja rullataan siis polvitaipeesta tuohon pakaraan asti välillä.
taas sillä tavalla, että rullaus ja sitten kevennät taakse ja sitten uusi rullaus. Ja tehdään 10 rullausta per jalka. No niin, ja lähdetään tekemään. Ja teet tosiaan rauhassa tunnustellen nämä rullaukset. No ja sitten kun on 10, niin vaihdat jalkaa, eli 10 per jalka. Jos tuntuu, että kädet väsyy, niin ravistele vähän tässä välissä käsiä ja sitten uudestaan. Eli tässä joutuu vähän kannattelemaan käsillä itseensä. Hyvä. No ja nyt vaihdetaan toiselle puolelle vartaloa. Nyt ei tehdä heti perään pakaroita, kun siinäkin joutuu kannattelemaan käsillä, niin muuten tulee aika kovaa käsitreeni tästä. Ja nyt rullataan ensin täällä säärilihaksia täällä etupuolella. Ja tehdään sillä tavalla, että jotta ei rullata pelkästään tätä luuta, eli tässä on tämä sääriluu ja lihas sitten tällä puolella jalkaa, niin tehdään näin, että mennään tämän näköiseen asentoon ja sitten tästä rullataan yksi rullaus kerrallaan, vähän jalka tälleen vinottain tuota säärilihasta, näin, ja tehdään taas 10 per jalka. Tuu vaan mukaan kotona. Noin. Ja sitten toinen puoli. Sama homma. Ja huomioi se, että sinä voit pikkusen käännellä sitä jalkaa ja hakea pikkusen eri kulmista sitä liikettä, että ei ole koko ajan vaan sama. Mutta nyt 10 toisellekin jalalle. Ja tässä tulee tosiaan käsille, nyt joutuu käsillä tässä kannattelemaan itseensä jonkun verran. Ravistellaan vähän. No niin, sitten rullataan etureisi. Mennään taas yksi jalka kerrallaan. Ja nyt sillä tavalla rullataan, että et rulla tästä munien päältä itseensä, vaan että rullataan tätä jalkaa. Niin
asetutaan tällä tavalla tuohon polvitaipeen yläpuolelle rulla. Ja sitten rullataan tuonne nivusia kohti ja kevennys takaisin. Ja nyt voit sillä tavalla asetua sille, että sulla voi olla vaikka se tukijalka tässä patjan päällä. Keventää vähän sitä sen polven tilannetta. Ja tuolta lähdetään rullaamaan. Eli painat taas sydäntä kohti, laitat painoa jalan päälle. Ja kevennetysti sitten takaisin. Ja voit taas käännellä vähän sitä jalkaa, hakee pikkusen eri kulmista. Et etureidessä on kuitenkin 4 eri osaa, niin voit pikkusen eri kulmista rullata, että tulee. Ja taas 10 per jalka. Ihan rauhassa. Eli saa tuntua pikkusen epämukavalta, mutta ei saa tuntua kivulialta. Noin, siinä taisi tulla 10 ja toinen jalka, sama homma. Noin. No niin, nyt on viimeinen lihasryhmä jäljellä, eli pakarat. Ja näissä on muuten pikkusen erilaisia, on näitä rullaustekniikoita, on vähän erilaisia. Ja tuota näin. Mutta pakara lähtee tuosta ja kulkee tuonne alaselkään. Ja niitä lihassäikeitä menee taas pikkusen eri suuntiin, niin voit vähän käännellä kroppaa. Mutta lähdetään rullaamaan näin, että otetaan tuohon pakaran lähtöpisteeseen ja siitä rullataan sitten vaan tänne tuon alaselän kohdalle suunnilleen. Kevennetään ja taas siitä rullaus. Tämmönen tekniikka. Tuu vaan mukaan ja taas 10 per puoli. Hyvä. Ja mulla on tuolla tavalla ranne nyt tässä, ei ole näin, että tässä tapauksessa tuntuu vähän luonnollisemmalta kannatella näin päin. Vaihdetaan toinen puoli. Ja sama homma lähtee siellä. Tämä on viimeinen rullaus. Hengitä koko ajan.
Noi. No niin, siinä oli tämmönen pieni rullailu jaloille. Saa laittaa palautetta, miltä tämä tuntui. Ja Huokulla on tulossa kurssiakin, putkirullaus kautta venyttely, tämmönen kehohuoltokurssikin, mihinkä voi ilmoittautua. Ja näitä videotakin voidaan tehdä lisää, mutta kiitoksia katsomisesta ja palataan asiaan.